ja inhimillisyys. Niin. Kiitos. Kiitos. Nyt toivotetaan tervetulleeksi Raija-Liisa Mäkelä ja huomenta samaan tien. Huomenta. Raija-Liisa Mäkelä, te olette sillä tavalla mielenkiintoinen persona, että te olette maailman melskeissä nähnyt hyvin erikoisen palan pitkän siivun historiaa rajan tuolla puolella Neuvostoliiton aikaan. Teidän nimenne on supisuomalainen Raija-Liisa Mäkelä. Te puhutte täydellistä suomea, mutta olette kuitenkin syntynyt ja viettänyt valtaosan elämästänne Neuvostoliitossa. Miten tämä ristiriita tai tämä palapeli oikein pannaan kasaan? Miten se selittyy? No ensinnäkin nimi nyt kertoo, että mun vanhempani olivat suomalaisia, eli syntyneet, kasvaneet, aloittaneet työelämänsä Suomessa. Seuraava vaihe tietysti, että äidin ja veljen kanssa puhuttiin perheessä suomea, koska äiti ei koskaan oppinut kunnolla venäjää. Hän muutti 33-vuotiaana Neuvostoliittoon ja siinä vaiheessa ei ollut hirveästi edes tarvetta oppia, koska Petroskoissa puhuttiin aika reippaasti ja paljon suomea. Ja te olette nyt kirjoittanut kirjan Muilutetun tytär, se on tässä. Se on teidän perhehistoriaa, se kertoo myös Petroskoin ja Neuvostoliiton puolelle muilutettujen ja muuten sinne tulleiden syystä tai toisesta muuttaneiden suomalaisten, suomalaissyntysten ihmisten historiaa 30-luvulta itse asiassa aika pitkälle 90-luvun kynnykselle, eikö niin? Näin. Minkä takia tämä kirja, Muilutetun tytär? No, ensinnäkin mä olen edelleenkin sitä mieltä, että Suomessa tiedetään aika vähän tästä Lapuan liikkeen rajusta tempauksesta kyyditä ihmisiä, joita pidettiin kommunisteina tai muuten vasemmistolaisina. Eli siis siihen heidän isänmaallisen kansanliikkeen niin kuin virtaan sopimattomina. Ja se usein unohdetaan, että tämmöinenkin vaihe on ollut Suomen historiassa, koska kyyditseminen, muilutus, se oli täysin laitonta toimintaa. Ja se sana muilutus, siitä tuossa äsken puhuttiin, niin se tuli näistä muilun veljeksistä, jotka toimivat Lapuan liikkeessä. Nimenomaan, että hienostuneessa, huolitellussa kielenkäytössä se on kyyditys. Ja kansansuussa syntyy sana muilutus, joka tietysti on vuosien varrella vallannut vaan tuota tilaa, koska se todella niin kuin, siinä on mun mielestäni semmoinen varsin negatiivinen sävy. No miten, minkä takia teidän isänne muilutettiin? Minkä takia hänet kyyditettiin Neuvostoliiton puolelta? Kuten useissa laittomissa ja väkivaltaisissa teoissa, niin syytä ei tarvita kuin silmän lumeeksi. Mun isä oli Loimaan työväen yhdistyksen puheenjohtaja. Ja näin ollen mä olen sitä mieltä, että köyhällä saviseudulla, niin kuin Loimaalla, luokkaerot olivat valtavat, mutta myös jokainen ihminen näkyi selkeästi. Ja kun oli työväen yhdistyksen puheenjohtaja, niin varmaan jollain tavalla erottui joukosta, vaikka ei ollut edes kommunisti. Näitä muilutettuja oli tuohon aikaan muutama sata. Niin, tarkkaa lukua edes professori Juha Siltala ei mainitse, että mä olen kuullut nimenomaan 250-400 välillä ne arviot heittävät. Ja sitten siihen pitäisi lisätä vielä ne, jotka pakenivat muilutusten pelossa. Ja niitä oli pitkin maata paljon. Joo. Niitä, ja nämä ihmiset, monet menivät Suomen puolelta nimenomaan Petroskoin alueelle, joka oli ihan umpi neuvostoliittolainen paikkakunta vielä vuosisadan 1900-luvun alussa, eikö niin? No, sikäli kun minä tiedän, suurin osa päätyi aluksi Leningradiin. Joo. Siellä heitä kuulusteltiin, pidettiin jonkin aikaa, katsottiin, että okei, he eivät ole mitään rikollisia ja päästettiin vapaalle. Mutta siihen mennessä siis muilutukset hän ajoittuvat vuodelle 30. Joo.
niin siihen mennessä Petruskoihin oli alkanut jo muotoutua tämmöinen suomenkielinen yhteisö, koska sisällissodan seurauksena 1918 ne rippeet punaisista, jotka eivät joutuneet vangiksi, eivät olleet kaatuneet ja jotka pääsivät pakoon, he muuttivat Venäjälle, eli rata Helsinki-Pietari toimi ja junissa meni paljon punapakolaisia, ne saavat, niin kuin heistä käytetään sanaa punapakolaiset, jotka paitsi jäivät osa Pietariin, niin osa muuttivat Karjalaan. Ja siellä vuonna 20 perustettiin Karjalan työkansan kommuuni, jossa olivat johtopaikoilla pitkälti suomalaiset punikit. Se on taas tämmöinen kansanomainen sanonta.